Tervetuloa mukaan ensimmäiseen Palaset paikalleen -keskusteluun. Tässä sarjassa me ei puhuta pelkästään yrittäjyydestä, puhumme siitä, että mitä yrittäjyys tekee ihmiselle. Jokainen yrittäjä lähtee liikkeelle jonkin syyn vuoksi, miksi me haluamme yrittäjäksi. Se voi olla se vapaus tehdä niin kuin itse haluaa, se merkitys, mikä sillä yrittäjyydellä on, tai sen oman vision toteuttaminen. Jokainen meistä lähtee oikeastaan liikkeelle jonkun asian vuoksi, joka on ja tuntuu tärkeältä. Mutta kun se aika kuluu siinä, me huomataankin, että me käytetään yhä enemmän aikaa johonkin ihan muuhun. Tänään me pysähdytään tämän kysymyksen äärelle. Milloin rahasta tuli tärkeämpää kuin syystä, jonka vuoksi sä aikanaan aloitit sen yritystoiminnan? Tervetuloa Palaset paikoilleen podcastiin. Nämä podcastit nauhoitetaan, eli nämä on myös kuunneltavissa sitten jälkeenpäin. No niin, joo. Kiitos Tarja avauksesta. Kerro sä, miksi sä aloitit aikanaan yrittäjänä? Mikä on se juttu? Joo, mä oon pitkän linjan yrittäjä, eli mun ensimmäinen yritys on 1990-luvun alusta jo. Ja silloin ehkä ajurina oli se, että ei ollut oikein paikkakunnalla työtä, että piti itse keksiä se työ. Ja se oli suurin oppi, mitä minä yrittäjyydestä olen saanut, se jakso, kun olin siinä yrittäjänä. Meillä oli veljen kanssa pizzeria siellä. Ei suunniteltu mitään, tehtiin vaan. Ja jonkin aikaa meni ihan loistavasti. Siitä se sitten jäi, kun me lopetettiin se, ja sitten mä kävin vähän maailmalla ja tulin takaisin ja sitten tein töitä, mutta mulla se palo oli siihen. Mä olin aina työtkin tehnyt varmaan sillä hirveän yrittäjämäisesti. Ja sitten se niin kuin, että miten sä et voi käyttää sitä omaa potentiaalia, sitä omaa osaamista niin kuin sillä tavalla, kun sä haluaisit ja pystyt ja koet, niin kuin, että se on tärkeää, että kun on osaamista, niin se kaikki osaaminen otettaisiin käyttöön. Ja mua häiritsi hirveästi se siinä tekemisessä, että mut laitettiin niin kuin karsina, että sä teet tätä, koska sä oot nyt tämän alan tekijä. Eli älä nyt vaan kurkkaa tuonne minnekään muualle, äläkä ainakaan anna mielipiteitä kenellekään. Ja se niin kuin rupesi viimein tuntuu siltä, että hei, tämä ei ole hyvä juttu, että mä en voi käyttää sitä osaamistani kunnolla. Ja mä kuljin niin kuin koko ajan vähän semmoisella puoliteholla ehkä tai jotain, joka ei tuntunut sitten siltä omalta. Ja siksi mä sitten halusin yrittäjäksi, mä halusin niin kuin tehdä sitä niin kuin sillä isolla sydämellä, auttaa ihmisiä tietyissä asioissa siinä yrittäjyydessä ja kaiken sen kokemuksen ja osaamisen kautta, mikä mulla oli silloin ja mitä mulla on tullut nyt. Ja nythän tämä on jalostunut sitten vielä enemmän ja enemmän. Et siinä oikeastaan lyhykäisyydessään minun tarinaa tai sitä kasvutarinaa voi lukea sieltä mun kirjastakin sitten, jos kiinnostaa. Eli kirjoitin kirjan sydämellä ja strategialla niistä opeista, mitä mä oon tässä yrittäjyyden matkalla tavallaan saanut. Entäs Tiina, mikäs sulla? No mun tausta on hyvin erilainen, mikä varmaan tästä keskustelusta tekeekin aina mielenkiintoisen, että mä oon toisaalta ollut yrittäjänä hyvin lyhyen aikaa, oltuani lähes 25, melkein 30 vuotta ihan korporaatiomaailmassa, enkä vielä 5 vuotta sitten, jos mulle olisi sanottu, että yrittäjänä olet ja asian tiimoilla myöskin viihdyt, niin olisin vähän pitänyt ihmeellisenä, mutta niin se vaan elämä heittää. Että mäkin tulin tilanteeseen, että mä totesin, että tämä korporaatiotyöskentely ei sit anna mulle ihan kaikkea sitä, mitä mä haluaisin. Ja sitten kun tuli se vaihe, että mun piti keksiä jotakin, niin se ikään kuin uusi työpaikan löytäminen nyt tässä maailmantilanteessa ei ole ollut ihan helpointa. Niin päädyin sitten siihen, että ehkä mun on parempi käyttää pitkään hankkimaani kokemusta sitten vähän useamman tahon niin kuin avuksi ja hyödyksi. Ja sitä kautta se on antanut mulle vaikutusmahdollisuuksia ja ehkä myös päätösvaltaa ikään kuin omasta tekemisestä, mutta myös sitten niissä organisaatioissa, joissa mä toimin.
Ja kyllä tämä on ehkä rakentanut myös sit semmoista niin kuin haluakin rakentaa vähän jotain erilaista ja uutta, että edellinen työtehtävä on ollut kehitysjohtaja, niin tämmöinen kehitysorientaatio on varmaan kyllä kulkenut aina mukana. Sitten semmoinen niin kuin mahdollisuus tehdä asioita vähän toisin, niin se on vetänyt puoleensa. Että ehkä nimenomaan juurikin tämä alkuperäinen kysymys, että miksi me lähdemme yrittäjäksi, niin suurimmalle osalle ainakin itselläni sillä on joku muu merkitys kuin hirvittävän määrä rahaa tienaaminen. Toki sitäkään ei varmaan suljeta pois, jos se mahdollisuus ja kun se mahdollisuus tulee, mutta se ei ole se driving force niin sanotusti. Mutta tämähän on ilmiö, joka varmaan löytyy organisaatiosta, johtamisesta, myös siellä korporaatiomaailmassa, että organisaatio itse asiassa alkaa elää omaa elämäänsä. Ei enää välttämättä sen alkuperäisen tarkoituksen mukaan, vaan ylläpitäkseen niitä rakenteita, jotka sinne on rakentunut ajan kanssa. Että on törmännyt tähän kyllä siellä organisaatioissa. Että siellä on esimerkiksi vahvoja johtohahmoja, jotka tavallaan niin kuin organisaatioita johdetaan heidän niin kuin tavallaan statuksensa ylläpitämiseksi tai jotain muuta vastaavaa niin kuin ääritilanteissa, silloin sitten alkaa tämä tarkoitus hämärtyä. Sitten kun ollaan tämmöisessä pienyrittäjämaailmassa tai yksinyrittäjämaailmassa, niin jos se tarkoitus hämärtyy, niin kyllä siinä voi käydä sitten huonosti, että tulee vähän semmoista uupumusta tai menettää itsensä niin sanotusti. Joo, kyllä mä näen samaa tuossa vähän, että ehkä se iso paradoksi tässä koko jutussa on, että jokainen yrittäjä tietysti toivoo, että tulee sitä myyntiä, ja tässäkään ei ole tarkoitus niin kuin sitä sanoa, etteikö me puhuttaisi myöskin rahasta ja siitä, että raha on tärkeää. Se pitää sen yrityksen toiminnassa, eli kyllähän sekin tarvitaan sinne. Ja me puhutaan tänä päivänä paljon kasvusta ja kaikkien pitäisi olla kasvutavoitteellisia, mutta aika paljon niin kuin jätetään keskustelematta siitä, just mitä sä sanoit tuolla, eli kasvaako se yrittäjä samaan suuntaan kuin yritys? Koska siellähän syntyy heti se ristiriita, mitä sanoit. Yritys voi menestyä, liikevaihto kasvaa, ja silti niin kun, se yrittäjä voi tuntea olevansa tosi kaukana siitä ihmisestä, joka aikanaan sen yrityksen perusti. Niin joskus mä olen kuullut jotakin vanhoja konkariyrittäjiä, jotka sanoivat, että kun mä en tunnista tätä enää omaksi yrityksekseni edes. No mikä sitten ohjaa ihmisiä pois siitä omasta yrityksestä? Että tässä tietysti lyhyen kokemuksen perusteella, niin kyllä se varmaan on niin, että varsinkin alkuvaiheessa, jos kassavirtaa uhkaa sakata, niin sitten sä oot valmis turvautumaan kaiken näköisiin keinoihin huolehtiaksi siitä, tai velvollisuudet eri suuntiin kasvaa niin, että sä unohdat sen alkuperäisen tarkoituksen, tai asiakkaat ehkä odottaakin jotain muuta kuin mitä sä oot alun pitäen ajatellut. Mutta hukutaanko siinä sitten johonkin, josta on vaikea päästä takaisin? Joo, kyllä se varmaan niin kuin, tavallaan, niin kuin, että mikä vie se yrittäjän näkökulmasta väärään suuntaan, niin että tavallaan niin kuin ohjaa pois tuosta. Toi on niin kuin tosi mielenkiintoinen pointti, koska silloinhan me puhutaan nimenomaan siitä tärkeimmästä resurssista, eli siitä ihmisestä siellä. Ja mä näen ainakin ton saman, mitä sä sanoit tuossa ekana, että sen selviytymisen. Kun ollaan siinä selviytymisessä, niin se ei olekaan sen vision ympärillä se yritys enää. Sitten kun puhutaan selviytymisestä, niin sit ollaankin sen seuraavan kuukauden ympärillä. Ja silloinhan me keskitytään siihen ihan erilaisiin asioihin kuin taas siellä, että sitten minkä ehdoilla toimitaan, kun että lähdettäisiin niin kuin viemään sitä eteenpäin niin kuin sillä visiolla, mikä meillä on. Ja se ei ole siksi, että me haluttaisiin sitä tehdä, vaan meidän on pakko, koska meidän pitää, kun ollaan siinä selviytymisessä. No toinen minusta semmoinen iso juttu on se, että mitä just muut odottaa, mitä ne asiakkaat odottaa, mitä sä sivusit tuossa kanssa aika hyvin. Elikkä tämä on ehkä yksi isoimmista jutuista mun mielestä, jos yrittäjä rakentaa yritystä asiakkaiden odotusten, kilpailijoiden tekemisen
ja vaikkapa sen toimialan normien perusteella, niin kyllä siinä varmaan oma ääni rupeaa katoamaan. Eli tämä on semmoinen iso kohta siinä suhteessa, että kun puhutaan, että pitäisi olla kilpailukykyinen ja pitäisi löytää niitä kilpailuetuja, mutta yhtäkkiä kuitenkin me koko ajan vertaillaan itteemme ja tehdäänkin siitä yrityksestä samanlainen kuin kaikki muutkin. Eli jos ne on siellä rivissä kaikki ne logosta lähtien, niin sä et edes erota niitä hyvinvointialayrityksiä, kun kaikki toimii samalla tavalla, miten ehkä ala on sanonut, että näin pitäisi kai ehkä toimia. Vaikka se laki sanokaan. Toi on hyvä pointti itse asiassa, kun nostit tuon hyvinvointialayritykset, niin tämmöinen, mikä on kiinnittänyt itse huomiota varmaan moni muukin, että niillähän on jopa logot niin kuin sama värimaailma ja hyvin samannäköiset, eihän ne erotu toisistaan. Niin kuin, tämä on niin kuin aika jännä ilmiö. Mä näen sitä tosi paljon tuolla aloittavissa yrittäjissä, kun mä yritän sitten sanoa, että laita sinne vaikka vähän oranssia, niin se erotuu. Ihan oikeasti. Se on, kun mä kysyin nytkin, oli luovaa alaa, oli hyvinvointiala, että no mitä värejä sä ajattelet, mitkä on sun yrityksen päävärit, kun brändiä rakennettiin. No kyllä mä niin ajattelin, että se sininen ja vihreä varmaan olisi se semmoinen hyvä. Mä niin olen ajatellut 200 000 muutakin, että ihan hyvä. Niin, kyllä. Niin, mutta käykö siinä sitten tosissaan ajatuksena niin, että yritys alkaa ikään kuin määrittää yrittäjän toimintaa eikä niin kuin yrittäjänä? Ja toimiala ja kilpailijat, jolloin sä hävität sen oman äänen. Jos sä olisitkin tyyppinä sellainen, että mä rakastan punaista, mutta en mä voi sitä nyt laittaa yritykseenkään, kun ei se sovi, sen pitää olla. Niin. Eli niin kun, miten paljon me rakennetaan sitä omaa niin kun sen ympäristön ehdoilla. Ja unohdetaanko me se oma sisäinen ääni siellä, mitä se sanoo? Tuo on niin hyvä kysymys. Ja niinhän sitä helposti käy. Ja se varmaan tulee se paine siitä, ja vähän pelko siitä, että jos mä teen niin sit mä en ainakaan erotu tai tuu mitenkään esille tai tee tätä oikein. Kyllä. Ja toi pelko on yksi, minkä mä nostasin kanssa tässä niin kuin siihen, että mistä niin kuin johtuu se, että oma ääni katoaa. Jos meitä rupeaa pelottamaan, että me menetetään asiakas tai menetetään tuloja, meitä pelottaa olla erilainen, vaikka meidän pitäisi olla erilainen, että me erotuttaisiin sieltä. Ihminen on valtava määrä päätöksiä niin kuin kulkee pelon kautta. Joo, ja se on motivaattorina tietysti huonoin mahdollinen. Se on huonoin mahdollinen, kyllä. Se on hyvä, että tiedostaa sen ja on sillä tavalla varovainen, että tavallaan harrastaa niin kuin hallittua riskienhallintaa, mutta se, että tekee siitä pelosta käsin, niin ei ole hyvä asia. Ja sitten niin kuin se, että miten määritellään menestys. Että onko se vapaus, me lähdetään tavoittelemaan. Mitä se menestys on? Mä sanon mun aloittaville yrittäjille aina, että kun te saatte tilanteen siihen, että te maksatte laskunne, teille jää vähän itsellekin rahaa ja teidän on helppo hengittää, niin silloin te olette menestyneet. Eli niin kun me lähdetään rakentamaan jollain vapaudella ja merkityksellä ja vaikutuksella ja sillä omalla, niin jos me saavutetaan ne, niin eikö me olla menestynyt, vaikka meillä ei olisikaan 100 000 euron kuukausituloja? Vai? Niin, kyllä. Jokainenhan sen määrittää itse sen menestyksen. Kaikki on siinäkin suhteessa kuitenkin aika suhteellista. Mutta mitä tapahtuu matkan varrella? Me ruvetaan mittaan liikevaihtoa, kasvua, näkyvyyttä, somessa seuraajamääriä. Ja menestyksen mittari yhtäkkiä muuttuu ihan muuhun kuin mitä me oltiin ajateltu. Nämä on tosi mielenkiintoisia elementtejä siellä. Sitten nostan yhden vielä tähän näin keskusteluun, sen kiireen, mikä tänä päivänä on. Se on nimittäin niin petollinen asia kaiken kaikkiaankin. Kun meidän pitää tehdä kaikki semmoiseksi, että kaikki näyttää vähän työnteolta. Ja mä tämmöisenä ajatteluarkkitehtinä sanon, että usein kiire estää sen ajattelun ja sen ajattelemisen. Ja silloin me unohdetaan kysyä itseltämme tämä tärkein kysymys, että onko tämä nyt se oikea suunta, minne mä oon menossa.
Se kysyy Joo, itseltään, että joo. miten mä selviin tästä viikosta, kun mulla on niin hirveästi tekemistä. Toikin on varmaan semmoinen jollain tavalla kulttuurisestikin osittain opittu, että se on niin kuin hienoa, että sä oot tosi kiireinen ja sä kuljet niin kuin tukka leuhottaen niin kuin aamusta iltaan ja mielellään vähän viikonloppunakin, jos oikein hyvä tuuri käy. Mä oon itse nimittäin ihan tässä tämän 1,5 vuoden yrittäjäuran aikana niin havahtunut juuri siihen, että kun 20 vuotta melkein leuhotti tukka sutkella aamusta iltaan, niin sitten on ollut niitä hetkiä, että tavallisena tiistaina on voinut istua tuolla kauppakadun kahvilassa, eikä nyt tarvinnut välttämättä tehdä mitään, eikä kukaan juokse perään tai laita viestiä tai soita, että nyt pitäisi sitä ja tuota tehdä. Niin tulee semmoinen olo, että on vähän rikollinen, että Tämä just, että tulee huono omatunto, jos et sä tee mitään. Et mun pitäisi nyt kyllä varmaan olla jotakin tekemässä. Niin, kyllä. Apua, mieti. Joo. Mutta kyllä se edelleen tulee, kun mä itse asiassa yritän tehdä ihan tietoisesti, että mä menen kerran viikossa istuun sinne kahville keskellä päivää ja ihan rauhassa hengittelen. Mulla edelleen tulee vähän huono omatunto. Se on jännä. Toi onkin hirveän hyvä aasinsilta siihen, että kun mä ajattelen, että meidän yksi näkymätön jarru on varmaan nimenomaan tämä, että vaikka tämä yritys haluaisi kasvaa, yrittäjäkäsitys itsestään ei kasva. Ja tämä näkyy hinnoittelussa, se näkyy tuossa ajattelussa, tuossa mentaliteetissa tavallaan myöskin, että päästäänkö me irti siitä työntekijämentaliteetista sinne yrittäjämentaliteettiin, jolloin sä teet just niin kuin itse haluat ne asiat. Niin. Et tuleeko siitä semmoinen näkymätön jarru, että se mindsetti ei vaan muutu? Niin, eihän se, kun se ei todellakaan siinä ole kysymys siitä, että teet niin kuin enemmän vaan niin kuin määrällisesti, vaan sä osaat tehdä ne asiat eri tavalla ja sä teet ne sillä tavalla, kun ne sulle sopii ja sä saat siitä vielä sen rahan. Että se on niin kuin erilainen lähestymistapa. Ja hyvä yrittäjä osaakin niin kuin ikään kuin luovuttaa siitä, että 8 tuntia päivässä pitää painaa tukkalehottaa. Niin, tai kun se 8 ei edes riitä. Niin. Et kun sekin on siellä, että no sekin lähdetään vielä, että sitten se on minimi se 8, niin. Että se on niin kuin erilainen mindsetti. Mutta se on jännä. Tämä on nyt sitten empiirinen koe siitä, että kuinka monta vuotta menee, että mä pääsen tästä päivittäisestä pahasta huonosta vastatunnosta eroon tai viikoittaisesta. Kyllä, just näin. Että niin kuin, minkä aikaa koen huonoa omatuntoa, kun istun tiistaipäivänä kahvilla ja katselen, kun elämä rullaa siellä. Niin. Kyllä. No mitäs me ajatellaan? Rahalla on tietysti iso merkitys yritystoiminnassa. Tuossa vähän sitä sivuutettiinkin, että eihän sitä toki voi niin kuin ohittaa. Ja yrityksen pitää olla kannattava ja se pitää toimia niin, että siitä ei muodostu sitä isointa ongelmaa. Kassavirta tietysti on se, joka huolehtii siitä, että pystyy näin toimimaan. Mutta jos sitten tulee se ainoa mittari, niin mitäs sitten? Joo, toi on niinku se varmaan se, jotkut yrittäjät niin kuin havahtuu siihen, että nyt mä oon menossa väärään suuntaan, että tämä ei tunnu hyvältä. Eli se tulee sieltä tunteen kautta. Ja se tietysti aiheuttaa aika paljon sitä niin kuin tavallaan semmoista stressiäkin, että onko tämä yritys enää sellainen, että haluanko mä tehdä tätä ja haluanko mä olla yrittäjä. Silloin yrittäjä yleensä lähtee sinne keskusteluun. Mutta oikeasti se juttuhan ei ole, se ongelmahan ei ole se rahaa, koska yrityksen pitää tuottaa rahaa, sen pitää olla kannattavaa, sen pitää tuottaa kassavirtaa, varsinkin jos se osakeyhtiö, niin se sanotaan ihan osakeyhtiölaissa, että sen pitää tuottaa. Mutta jos siitä tulee sit rahasta nyt se ainut mittari siinä sitten, niin tavallaan
Musta se niin kuin vaikuttaa sinne päätöksentekoon enemmän vielä, että miten se ihminen tekee siinä yrityksessä päätöksiä. Mm. Eli silloin lähdetään tarkastelemaan, mikä on niin kuin, joissakin tilanteissa se toimii ja joissakin se pitääkin tehdä, mutta mikä tuottaa nyt, mikä myy nyt ja mikä tuo laskutettavaa nyt. Ja sen perusteella ei välttämättä voi tehdä tulevaisuutta. Se ei myöskään, jos me ei kysytä sitä, että mikä rakentaa tulevaisuutta, mikä rakentaa brändiä, mikä tukee sitä visioa, mikä meillä alkuperin oli. Mm. Ja silloin meidän arvot lähtee joustamaan. Tietysti jos me ollaan siinä tilanteessa, missä tuolla aikaisemmin sanoinkin, että jos me ollaan tilanteessa, että meidän on selviydyttävä, niin meidän on pakko vaihtaa tuohon moodiin, mutta sitten meidän pitää ymmärtää, että meidän on aika nopeasti palattava siihen entiseen ajattelumalliin, koska niin kun, ei ne arvot lähde siinä niin kun yhdessä hetkessä, ne lähtee vähitellen muuttumaan. Se on yksi kompromissi, sitten tulee toinen kompromissi, ja yhtäkkiä me tehdään asioita, joita en olisi varmasti, jos ajattelen itteeni esimerkiksi omien arvojen perusteella, niin en olisi siellä alussa niin kuin lähtenyt tekemään. Mutta sitten yhtäkkiä mua ohjaakin jokin muu, ja se merkitys alkaa kadota sieltä. Toi arvopuoli on kyllä niin kuin todella tärkeää, ja kyllähän se näkyy niin kuin siellä korporaatiomaailmassakin, että ainakin itse sitten päädyin vakavasti miettimään aikanaan, että mitä mä teen isona juuri siitä syystä, että ehkä pieni arvoristiriitakin oli niin kuin vaivannut omaa työelämää jossain määrin, että kyllähän se syö, riippumatta siitä, mitä sä teet, oletko sä yrittäjä tai mitä muuta tahansa, jos sä jatkuvasti toimit vastoin sun omaa arvomaailmaa tai sitä niin kuin merkityksellisesti kokemaasi asiaa. Sekin on niin kuin, ja viimeistään kyllä varmaan niin kuin erityisesti yrittäjäpuolella sitten uuvuttaa sut aika nopeasti. Kyllä. Jotenkin näin. Mä kysyisin sellaisen asian tähän niin kuin ehkä jokaiselta yrittäjältä, että jos sä saavutat kaikki ne sun taloudelliset tavoitteet, mutta menetät siinä samalla jotain sellaista, mikä on sulle tärkeää, onko se silloin menestystä? Ja onko se sen väärti? Onko se sen väärti? Tämä on varmaan niin kuin sellainen, mitä kannattaa sit miettiä myöskin, että miltä se niin kuin tuntuu, koska siellä on kuitenkin niin isoja tekijöitä, että jos me mennään kauemmaksi siitä itsestä, mitä me tuolla puhuttiin, niin se alkaa tuntua työltä, se yrittäjyys. Eli se rupeekin tuntuun. Mutta mistä sä tiedät, että sä oot menossa väärään suuntaan? Se onkin hyvä kysymys. Mä en tiedä, mitä sitä muut kokee, mutta ainakin itse mä jotenkin, kyllä se semmoinen jonkinlainen sisäinen ääni sulle sitten tulee, varsinkin jos se jatkuu niin kuin pidempään, että ainakin itse uskon aika vahvasti siihen, että kyllä se semmoinen joko sisäinen ääni tulee tai se alkaa se tekeminen tuntua raskaalta tai tulee se olo siitä, että mä en enää tunnista sitä, mitä mä oon tekemässä. Näin mä jotenkin haluaisin ainakin uskoa, että suurimmalla osalla ihmisistä olisi se sisäinen kompassi olemassa. Niin, eli se sanoo, mutta kuinka moni uskaltaa luottaa siihen? Niin, se on hyvä kysymys. No. Et myöskin tämä, mulle ehkä tämä aihe on ihan äärimmäisen tärkeä siitäkin syystä, että mä oon vähän aikaa sitten, mä oon 1,5 vuotta tehnyt nyt töitä sen eteen, että mä oon muuttanut koko mun yritystoiminnan, eli valmentajasta, coachista, tavallaan tähän ajattelun arkkitehti niin kuin teemaan ja sydänstrategiaan ja luonut metodin, sit selkeys, merkitys, toiminta, eli selkeys, suunta, toimintametodin, jossa se merkitys on siinä suunnassa nimenomaan, ja mullistanut kokonaan, ehkä se tämä aikakin on, tekoäly tulee mukaan, on rakentanut selkeysagentit ja tämmöiset, tekoäly tulee mukaan, niin jossakin tilanteessa sen yrityksen pitääkin muuttua ja kasvaa jollakin tavalla, mutta tärkeintä siinä on mulla ainakin ollut se, että mun sydän on ollut tosi vahvasti siinä mukana.
Ja nyt ensimmäisen kerran oikeastaan tuntuu äärimmäisen hyvältä. Ihan niin kuin, että aina on ollut semmoinen pieni takaraivosta. Mä tykkään työstäni kyllä, mutta jokin tässä on sellaista, mikä ei niin kuin vaan niin kuin vie mua oikeaan suuntaan ehkä. Ja se pelko, mulla on ollut ne pelot. Mä en ole uskaltanut olla oma itseni ehkä siellä aikaisemmin ja kaikki noi, mitä tuossa puhuin, niin ne on oikeastaan kaikki tullut sieltä omat kokemuksesta. Tuo on tosi inspiroivaa ja niin kuin on todella hyvä niin kuin suunnannäyttäjä esimerkki ja ainakin itselle niin kuin sitä, että kun yritän pitää huolen siitä, että se kompassi pysyy oikeassa suunnassa. Nyt kun on lähtenyt sitten tietoisesti vielä sitä hakemaan. Mä en vieläkään tiedä, mikä musta tulee isona, mutta Kyllä. Mutta on tietysti hyvä nyt havaita, että niin kuin suunniteltiin ylipäätään tätä sarjaa, niin aika nopeastihan tässä kävi ilmi, että ei ole niin kuin yhtä oikeaa vastausta, vaan niin kuin monenlaisia näkökulmia. Sitten on usein sellaisia pieniä asioita, jotka vaikuttaa siihen kokonaisuuteen, ja me ei ehkä edes huomata sitä, että miten ne vaikutukset syntyy. Kyllä, ja sitten on paljon asioita, joita ei uskalleta sanoakaan ääneen ja puhua ääneen juuri siitä syystä, että se ehkä osoittaa, että me ollaan heikkoja tai me ollaan huonompia tai me ei ymmärretä jotain asiaa. Se on se meidän juttu, mitä me halutaan tässä nyt tavallaan puhua. Ja siitä syystä tämän nimeksi tuli palaset paikoilleen. Yritetään löytää niitä palasia, joista sitten muodostuisi se yhtenäinen kuva. Joo, eli ehkä se yrittäjyyden yksi tärkeimmistä kysymyksistä ei olekaan, että kuinka saa yritykseni kasvamaan, vaan niin kuin, että kasvaako se mun yritys siihen suuntaan, johon minä haluan kasvaa sen yrityksen mukana. Eli tässä oikeastaan tämä meidän ensimmäinen palaset paikoilleen pohdinta ja keskustelu. Me jatketaan seuraavassa jaksossa, se on 25. päivä kesäkuuta ja sinne tuodaan sitten uusi palanen siitä, että mitä kun kaikki jumittaa. Mulla on niskassa jumi ja kädessä jumi, mutta entäs kun jos yritystoimintakin rupeaa jumittamaan, niin sitten ollaan vasta oikein palasen äärellä. Eli tämä kesäkuu mennään nyt niin, että 25.6. on vielä tällainen ilmainen yhteinen kokonaisuus. Ja sitten heinäkuussa sitten katsotaan, että miten siellä jatketaan sitten, mutta parin viikon välein pidetään näitä meidän live-lähetyksiä, live-keskusteluja. Tulkaa ihmeessä mukaan. Kiva, kun olitte mukana ja kiva, kun kuuntelette tätä sitten vaikka jälkeenpäin. Niistä, jotka ilmoittautu eikä päässyt, että näistä tulee aina se nauhoitus sinne mukaan ja sitä kautta sitten pääsette. Ja kiva olisi, jos jättäisitte myöskin kommentteja. Ja nyt sitten tämänkin keskustelun aikana, jos tulee mieleen kysymyksiä, niin kirjoittakaa ne tonne chattiin, niin sitten lähdetään me katsotaan ne läpi ja sen jälkeen sitten vastailla niihin vielä ihan videolle, eli saatte vastauksia niihin teidän kysymyksiinne. Eli joo, ja jos tulee hyviä aiheita, niin otetaan niitäkin sitten vastaan. Myös tämä unohdin ihan täysin, kyllä. Ja aiheita otetaan vastaan. Aiheet rupeaa pikkuhiljaa hahmottumaan tuonne, eli te pystytte näkemään niitä kyllä ennakkoonkin sieltä. Mutta ensi torstaina samaan aikaan kello 20 pistetään taas muutama palanen paikoilleen ja katsotaan, että miten hyvä tästä meidän yrittäjyydestä tuleekaan sitä kautta. Mutta seuraavan kerran sitten ollaan jumituksen äärellä. Eli moni yrittäjä ei ole jumissa siksi, että se ei tietäisi, mitä sen pitäisi tehdä. Enemmänkin se on jumissa sen vuoksi, että tietää, mitä pitäisi tehdä, mutta ei ehkä uskalla tehdä sitä. Koska meidän on niin helppo puhua strategioista ja työkaluista ja markkinoinnista. Mutta vaikeampi puhua siitä, että pelottaa. Katoaako mun identiteetti? Jos kukaan ei hyväksy tätä mun uutta,
Kukaan ei ymmärrä ja meidän pitää luopua jostakin kuitenkin. Tämä asiat alkaa tuntua liian suurilta tavalla ratkaistavaksi. Kyllä, tämä justiinsa. Ja se on vähän semmoinen niin kuin yrittäjän sisäinen ristiriita siellä että monesti tämä on se asia esimerkiksi, mitä ei niin kuin uskalleta myöntää ääneen, että mulla on jotenkin sisäinen ristiriita. Niin kuin mäkin sanoin, että mä tunsin koko ajan, että joku ei vaan natsannut, mutta mä en osannut ehkä sitä sanottaa ja enkä mä uskaltanut tietenkään sanoa, että kun kaikille vaan, että mä tykkään niin työstäni. Mutta ei se sitä ehkä ollutkaan, koska nyt mä tunnen todella, että nyt mä teen sitä, mitä voisin tehdä jo montakin vuotta sitten. Kyllä, hyvä. Kiitoksia kaikille mukana olleille ja teille, jotka kuuntelette jälkeenpäin. Ja tervetuloa 25.6. torstaina. Ja kiitos Tiina, tämä oli taas loistava. Meillä menisi vaikka 5 tuntia keskustella, mutta palstellaan tämä joka torstaille, joka toiselle torstaille. Hyvä, kuitenkin ihan kuulijoiden niin kuin suojelemiseksi. Kyllä, juuri näin. Eli 25.6. torstaina tavataan taas. Kiitti kaikille. Moi moi! Hei.